Ei, perkeen. Ei. Onko? Ei. Juu. Tipposekan. Joo. Minä luulit sinut vai? Kato, lottovoittaja silmen noin. Niin, sama mies. Missä sä oot ollut? No minä oon ollut tossa vähän siellä sun täällä. Puolassa stripparina Norjassa kalatehtaalla, kun se elämä meni niin kuin se meni. Mut on ajatellut tulla takaisin. On alkanut treenaamaan. Kyllä AA tekee ihmeitä, siis on kuin ihan eri mies. 64 päivää 3 tuntia kuivilla. Minä ajattelin katsoa, että vieläkö sitä pärjäis, kun tuossa loppukesällä nuo piirimestaruuskisa. Joo, joo, se on viina, se on viina, se on, joo. Onhan se, mutta mitä sinä pussia ajelet? Lotto voitto, eikö sinä voittanut monta miljoonaa? Joo, niinhän siinä kävi, juu. Oh, se on varmaan mahtava tunne, se tunnettu voitta. No, olihan minä iloisesti yllättynyt. Voitto, voitto! Voittaa! No mitä teet ensimmäisenä? Kiertelitkö vähän maailmaa? No, siihen alkuun teen semmosen pienen tripin. Oot sinä ukka, saa tietää. Oot sinä ukka, vie teidät maailman ääriä ja imee veret pois. Jätitkö työt? Sinähän olit mikä? Sorvari. Joo, en. Mä ajattelin, että katsos kun 20 vuotta oot ollut samassa paikassa ja kasvanut siihen porukkaan sillä lailla. Ja jopa koneet on kavereita, niin mä ajattelin, että en mä töitäni jätä, mutta sellaisen vähän pitemmän sapaatti vapaa, jos vaan. Mitäs sinä sen päätin sitten pitää? Nyt sitä rupee sitten olemaan. Kädet alle lopeta hommat tältä päivältä. Sulle mulle, sulle mulle. Mitäs Jerani? Terve! Katsokoon suuhankin paljon. Oi noin. Onko sinä tongi? Eikös ole? Menepäs kuule tuonne ponniin hakemaan. Tonni! Katoppas tänne päin. Hei! Jerani, kato tänne. Oi, oi. Mitäs vai? Vaimo, juu. No, nyt on erottu, mutta ihan eri syistä. Mä silloin jo heti alkuun kattelin, että on niin eri kemiat. Kemiat ei pelaa, että... Hei, Insti, otapas tuosta 20 ja kipasit tiskaamassa, niin kato. Meillä on kohta varmaan jotain jutella. Mitä? Joo, ja sitten tuli tehtyä kyllä, etten sanois, niin aika raikas iso moka. Oho! Kai sinä sentään sijoitit mitä rahoja? No enimmäkseen hyvän tekeväisyyteen. Kyllä sulla on suuri sydän. Mutta kai sinä jotain jäi itselleskin käteen. No, miten tuon nyt sanois kokemusta. Ja kyllä kai sitä tänä päivänä on vähän viisaampi kuin ennen. Että se on sanottava, että kova oli viikko.